No niin, morjesta vaan YouTube-pisään uudet täällä jälleen kerran Dark Soulsin ihmeellisessä maailmassa. Ja tosiaankin, meillä olisi 20 sielua, niin voitaisiin mennä oikeastaan säästää noin 20 sielua ja ostaa se sinetti tuolla nyt saman tien pois. Elikkä mennään tästä vaan takaisin tonne päin. Ja sen jälkeen sitten mennään hoitamaan tää sen linnan alempi kerros siellä. Siellä on yksi aika ikävä bossi, minne mä luulen, että mä kuolen muutaman kerran ainakin, kun se kuitenkin on aika vaikea bossi. Hetkinen, tossa on se kaveri. Etsen sinua. Noin, sit saatiin noita parhaita sammalia. Siitä sinut. Aha, näköjään se iski jälkikäteen. En tiedä miksi. Ei mitään hajua miksi, mutta olkoot. Tai täällä yksi vielä on. Tai itse asiassa. Voitais mennä toista kautta sittenkin sinne basementtiin. Tai ainakin clearata tuo toinen reitti tuolta, kun se on yksi pieni bossi, niin pikkubossi, niin sen kuvasi käydä se tappamassa. Tosiaan tää demoni tähän ei spawna. Tää on, lasketaan bossiksi. Ja miksi mä kävelen? Eli me käydään täältä ostamassa vaan se sinetti, että me saadaan noin sielut talteen, tai niin, turvaa. Elikkä sinulle. No. En anna vielä noita sille. Niin, me haluttiin ostaa sitä tää Crest of Arthurias. Noin. Elikkä sen avulla me saadaan se ovi siellä syvemmällä se metsässä auki. Ja sitten käydään snopiaa tässä. Niin, pystytäänkö me vielä level uppaakin jotakin? Ei. Tosiaan kun mä en näe tuossa. Hetkinen, pystyisikö mä tekee vaan näin. Näin ja noin se katos. Mulla oli tosiaan tommonen Steam-ilmoitus tuossa alareunassa noiden sielujen päälle, niin mä en nähnyt niitä. Ja noin se näköjään katso sitten. Elikkä mennään takaisin tänne metsään. Mennään toista reittiä pitkin sinne. Noin. Elikkä sinne. Sanoin, mikä tää selinnä kuitenkin. Niin sen alakertaan. Koska tätä suuntaa, tai tätä reittiä mä viimeksi menin sinne ja tää oli ihan kiva ja täällä on bossi ja kaikkea muuta hauskaa. Aha. Ei mennyt ihan niinku suunniteltiin, mutta sujuu silti. Agrosit. Tuu tänne nyt sieltä, mä en jaksa sorottaa näin kauan. Noin. Very cool, ja sulla oli luutettua. Niin on sit niitä elite. Mennään röyhtästä. Niin elite itemme ottaa päälle tosta. Koska ne on vähän varma, kun meidän vannat antaa parempia defensiä. Plus ne sopii paremmin tähän muuhun armori. Vihu mä oon kuulin näkönä. Ja vihu. Mä oon siisti. Nyt mä olen cool. Se musta puuttuu vaan liekit vielä. Tästä harmikasta. Mitä löytyy täältä? Täältä ei löydy mitään muuta kuin luutettava. Kenne, toi taitaa semmonen ötäkkä vä? Joo. Elikkä tosiaan noi ötäkät on semmoset, että ne pitäisi tappaa nopeasti. Ennen kuin ne katoo.
Nyt kun koska mä painoin väärää nappulaa, niin sen takia se pääsi katoamaan. Niin saa Titanit ja Shardia tämmöstä. Kaikkea hauskaa. Noin, siellä saa kivoja pikkuja tekeitä. Ja niistä on hyötyä. Koska niistä saa hyödyä, saa ite meitä. Hetken. Blätheritemit. Nice, uusi setti siitä. Mistä tää pääsee ylös? Tota noin. Tästä. Ei mennä ylös, mennään alas. Sitten tää taisi olla se yksi Dark Knight. Tuolla alhaalla. Eli me ei mennä sinne vielä, vaan me käydään ensin täällä. Voisi muuten koittaa sitä Dark Knightia tästä läpällä. Läpällä ja kännissä. Tai ei kännissä, vaan ihan vaan läpällä. Ihan vaan pelkästään läpällä. Sitten varutaan mustekalaa. Kyllä, siellä on mustekala. Kalemari on siellä. Nyt en muista näitä reittejä vaan, että missä mikäkin juttu on. Oliko se tää se tunneli? Ei. Täällä jossain on tunneli. Jossa on bonfire. Mutta meidän pitää nyt vaan löytää se tunneli, missä on bonfire. Koska ilman tunnelia, jossa on bonfire, niin me ei voida restata siinä. Ilman restaamista, jos me kuollaan, niin me ei olla enää iloisia. Onko se naitti siellä? Onhan se siellä. On se siellä. Mennään pois, kun se on vihainen. Vihasta sortti. Missä on luola? Onko vaikea tuolla löytää yksi luola? Se on kiva kun tietää, että se on tässä, mutta sä et löydä sitä. Me nyt vaan kävellä tää edestä, kun tää sama reitti. Ei tää juttu nyt näin etenä. Tää ei edisty. Oliks se sitten mukaan näin paljon ylempänä? Ei mun muistaakseni kyllä ollut. Koska mä en sitä bossifightia vittu tulla, että mennä koittamaan ilman mitään potio-ooneja. Tai estuksia. Se on tässä jossain se luola. Tiedät, se on tässä. Onko sit sillä, että se aukeaa vasta myöhemmin? Tonne me ei ainakaan kannata tippua. Koska siellä on pudotus. Varsinko se on ollut tuo Dark Knightin takana? No, menee koittaa, jos me saatiin sitä hengittää tästä. Sitten tulee pientä juoksemista, jos ei saada.
Nodi. Päästäkö me... Ai. Oh. Älä iske... Wop. Kuinka sattuu stäppäämään silloin? Tosiaan nää keihästyypit on aika ikäviä tappelu vastaan. Joo. Juostaan takaisin tonne ja mennään nyt vaan se bossin luokse. Mä en jaksa tuota alkaa nyt etsimään tuolta sitä paikkaa, minkä mä tiedän, että se on siellä, mutta missä se siellä on. Tai no voitais katsoa tuo Darknet uudesta. Koska kuitenkin toi nyt meni ihan hyvin, toi fight äsken. Yritin vain iskää liian monta kertaa putkeen aina siihen, pitäis vaan pitää se pokki ylhäällä. Ja säästää staminaa sen verran, että mä pystyn useamman iskun putkeeni blokkaamaan. Tästä ei onneksi ole kauhean pitkä matka sinne. Ja muutenkin mä haluan mun humanitit takaisin sieltä, niin... Niin. Sen takiakin mennään takaisin. Koska mua ei kiinnostais menettää kuutta humanitia jollekin Dark Knightille. Ei mennä sinne. Tänne. Saataisko me nyt toi hengiltä toi mato? Tästä stamina täytä sitten. Charge! Tuossa kyllä stamina täytä jo. Osu! Noin. Pinklin titani tai titani tai chunkki. Okei. Ui. Se pääs vähän ottaa turhaa liike-energiaa tonne jyrkännettä kohti. Näkään ne mun... Humanit oikein jäi. Sealed the humanit. Sup. Hei, anna kun nyt... Tän humanit nyt takaisin ja sit annat mulle hetken aikaa hengähtää tässä. Ihan pieni hetken vaan. Ja nyt... Otetaan kaveri kanssa, kun tää potkii. Jop, kilpi ylös. Au. Ei kerätty. Ja kilpi ylös, noin. Noni, nyt se onnistui. Se potionin juominen. Taaskin. Koitti ryhtyä ahneeksi ja lyödä kaksi kertaa yhden kerran sijasta, niin heti sattu. Mulla kävi ihan pirumainen tuuri tossa äsken. Se olisi saanut hengitys, jos olisi osunut noin kaksi. Nyt kun jonkun... Täällä oli tää luola, joo. Eikä tosiaankin. Täällä on bonfire. Tätä minä etsin. Saadaan spawni tänne alas. Jos kuollaan sille bossille.
Se on vaikea pitää ympyrää pohjassa, kun kaikki koittaa painaa 4. Joo, sit täällä oli jotain luutettavaa. Crash Shield. Tota noin. Millainen se oli? Se on aika paljon kevempi kuin vanha. No, annetaan olla tää Night Shield vaan. Tää on muutenkin hieno. Hieno Shield. Ei se kuinka hyvin ne jemit on, vaan se minkä näkö siinä. Se vaikuttaa pelaamiseen. Ainakin melkein. Elikkä tosiaankin tuolla on sitten yksi bossi myöskin tuolla tuonnempana. Elikkä semmonen iso mustekala. Mä oon nyt kaksi löytänyt tässä pelissä. Me ei mennä nyt haastaa sille riitaa vielä. Koska se on äkäne. Vaan mennään tänne. Tänne näin, koska täällä tornissa. Eiku saanko mä tähän jossain avaimme? Sain. Elikkä täältä meiltä löytyy tämmönen kaveri, millä on iso nyijä ja sit sillä tosi isosti. Mutta koska sillä on iso nyijä, se meinaa, että se on myös isosti hidas. Joten me voitetaan se vaan pysymällä hyvän matkan päässä, kun se huita se me iskitään sitä vastaan. No. Ja me kierretään sitä sivun päin koko ajan, koska se näköjään iskee pelkästään meikin tuolla yläkautta. Me saadaan siihen ainakin 3 iskua, jos me pystytään väistämään sen isku. Autsi. Tosiaan, jos me taas epäonnistutaan väistämään se, meitä sattuu. Noni. No, se shit, että. Noin, puolessa välissä jo. Tää ei oo mikään vaikea bossi kyllä, mutta tää on taas niitä, että pidä se rytmi. Noin sit, hyvä 99 damage siihen pomi, siihen pomoon. Ja hop. Hyvä. Saatiin siitä kaas 6 damagea. Mulla oli kiinni ylhäällä, mut silti kuoli. Elikkä tää on tosiaan syy, minkä takia mä haluaisin, että siinä lähellä olisi toi bonfire. Tuo on aika ikävä bossi. Se ei oo vaikea, mut se on just semmoinen, että pidä sen rytmi. Tuo on yksi toinen paikka, me ei mennä sinne vielä. Siellä on lohikärmeitä. Rytmibossi. Ja tuolle pärjää hyvin vaan kiertää sitä koko aikaa. Jos se iskee ohi, niin silloin lyöt 3 kertaa. Jos se iskee kilpeen, niin lyöt kerran ja sitten taas kilpi ylös. Joo, näköjään se iskee tuolla tosi kovaa, niin sitten se ei mitään auta, vaikka se olisi kilpi ylhäälläkin. Mutta sitten on menoa. Shit, se on menoa se. Elikkä uusi yritys. Siellä on meidän kalemari. No niin. Tää olisiko tää bossi nimi ollut Havok tai joku tämmönen. Herätys. Voit sä hereillä? Hienoa. Mä ajattelin, että sä nukahdit täällä. Kun ne olit ihan yksin ole.
Ja. Kumpi iskee ensin? Siinä. Haa. Et kestänyt. Miettii sä kesken kaiken, kun tämmösen tappelun, niin kumpikin jää seisoo paikallensa. Iske sä nyt ensin. Huuu. Ok, elikkä me mennään sitten. Ai. Vieläkin mä mietin sillä, että kun se pitää tuota nuijaa eri lailla aina, kun se lyö eri tavalla, niin miten ne menit noin iskut? Ja kumpaan suuntaan ne oikeasti pitäisi väistää? Kun se pitää sitä kahdella kädellä oikealla, niin mä luulen, että sillä pitää väistää vasemmalle. Kai. Vaikutti vähän siltä. Ainakin silloin se ei osunut muuhun. Tosiaan nämä Dark Soulsin bossit on aika lailla tämmöiset kokeile. Ensin kokeilla, mitä se bossi tekee, ja sitten yrittää selvittää, että miten se oikein pystyy välttämään, mitä se tekee. Noni. Olisit lyömättä sillä nuijalla edes hetken aikaa. Tääkin voitaisiin kuvaa sopii. Hei, ollaan kavereita. Mennään yhdessä hakkaamaan tätä isoa kalmaria tuolta. Jos se lyö kahden käden, silloin toi sattuu paljon. Joo, kohti bossia sivu. Silloin se kiertää sen näköä tuolla. Tai toi... Tuon... Target lockin takia se kierrättää mut sen taaksaan silloin. Nähtävästi se pystyy lämään taaksekin päin. Se on liian lähellä tuota ovea. No nyt ei feijota. Voi vittu. Tämä peli syö miestä. Yritys 732. Ei nyt se ensimmäinen kuvauskerta, kun mä koin tää kuvata, niin se oli oikein semmoinen, että yritys 732. Koska jos joku on pelannut, niin tietää se siivupossin. Tosiaan se hauva miekan kanssa, niin... Sitä mä koitin heti tämän bossin jälkeen, ja se oli ehkä liian vaikea taso vielä tähän väliin, niin... Mä koitin sitä varmaan, olisiko ollut 40-50 kertaa sellainen, että joo, ei tästä tuu nyt mitään, tää nyt ei oikein suju. Sitten mä vaan lähdin pois sellainen, että joo, ei tästä tuu mitään. Mä tein jotakin muuta. Mut tosiaan tää bossi, niin mä pitäis tää saada hoidettu, että päästään eteenpäin. Tää tarvitseeko? Tarvitsee, että päästään, juu. Mä pitää saada tää hoidettu. Äläkää lyö mua sillä nuijalla, kiltti. Ollaan ystäviä. Annat mulle hali. Tämä on valaatinen käsitys halista. Olisitko kilttiä löysin?
Aha, näkyy se jälleen kerran lyö taaksepäin. Totta kai se voisi niinku näkyä sielläkin pysyvää kaukana siitä. Oli virhe lyödä 3 kertaa. Onneksi ei nyt lyönyt sillä ultra kovaa. Mä haluaisin tuon kilveen tuolta. Se sopisi mun tämmöseen tankittavaan armoriin. Tai kyllä toi myökin kelpaa. Tulla nouteen. Noni. Ja tuolla ees backstabata. Näköjään se ei kuollu se backstabbi. Ei, mutta tässä ollu lähellä. Onneks tää Havel's Ring. Toi... Mitäs se antaa meille? Haven sormus antaa meille... Boost maximum equipment load. Okei. Okay. Ei mitään muutkaan hyödyllistä on, niin me pidetään se. Undedburg. Niin, tosiaan Undedburg oli se linna, mitä... Minkä nimeä minä hain. Try rolling. They see me rolling. They hate it. Be wary of those enemies. Eikä toi ole tosiaan sijasta. Siihen, jos tulee tuolta ylhäältä alaspäin. Mut mennään tätä kautta. Koska, miksi ei? Kenen nyt me ollaan sitten? Nyt me ollaan täällä, joo. Käydäs täällä bonfire. Mitä sinä tekee ihan tyyppiä kans? On niin rasittavia. Mennä siis luutti tuota. Voitais tappaa toikki Dark Knight tuolta alhaalta. I did it. No onneksi olokoon. Miten te saa? Se oli verttiluutti. Noin, siitä porukkaa poikkia pinoon. Täällä oli vieläkin tää pommin heittää sankari. Mä en edes jaksanut katoa koneviin mennä hakemaan, kun ei mulle pysty tekemään mitään täällä, kun mä kumminkin juoksen ton sillan yli, niin... Kling. Noin. Juostaan tästä yli. Ai. Ja levätään bonfirella. Noin. Nuoli pensiessä, mutta ei haittaa. Saatko levelata? Saatan. Hetkinen, mikä Dexterit on? Mikä se info toi tossa? Dexterit. Advanced weapons. Also push weapon attacks. Jaa. Tota noin, mä sain sitten... Vitality. Mä haluun vähän lisää healthia tälle. Tosiaan käydään tässä välissä nopeutamaan se toinen Dark Knight. Tai ei käydäkään. Jos sopisi taas puoli tuntia mennyt, eli käypä otetaan seuraa kerran Dark Souls nimisen maailman. Se on moro!